Tuolla on Reiska. Veti, tuo se Reiska. Toi on meidän kissa. Eikö se ookin söpö? Hehehe. Arvatkaa mitä? Hehehe, mä oon tehostunut yhteen tyyppiin. Anteeksi pieni häiriö. Kato, tossa meni telkkari. Reiska. Ai se meni. Tuolla on Reiska. Kiipeilyteline. No niin, hopi. Ai, okei. Oho, upsis. Sama. Tuolla on. Oho. Sinut on hypnotisoitu. Lopeta tämä video.